Tervehdys täältä Siperiasta. Ei olla kuitenkaan ihan Siperiasta, mutta Siperian päivätuvalla Rovaniemen kivaloilla. Ja kivalothan ovat täällä Rovaniemestä noin 60 kilometriä itään Vanttaaskosken lähellä. Korkea vaaramuodostelma, jossa täällä on ollut metsätutkimuslaitoksella puulajitutkimusta ja täällä on luontopolut ja tämä päivätupa. Ihan nätti päivätupa. Tätä löytyypi kamina, että tämä saa lämpimäksi, mutta nukkumispaikkoja ei ole. Täällä on myös näitä infotauluja seinillä tämän paikan historiasta, joka on alkanut jo vuonna 1918. Siinä on Siperian lehtikuusta. Pitkää on suoraan Venäjältä. Luontaisesti kasvaa Arkangelin lähellä lähimmät. Siperian lehtikuusi on eniten viljelty Suomen maassa. Seuraavaksi siirrymme Contortamäntyyn, joka on Pohjois-Amerikan länsiosista. Contortamäntö on paperiteollisuuden raaka-aine. Ja toki perinteistä metsämäntyä löytyy aina täältä tuonne Tyynelle merelle asti. Mutta vanha kunnon kataja on kuitenkin levinnyt kaikista laajimmalle alueelle, aina tundralta Pohjois-Afrikkaan asti. Kataja on enemmän pensasmainen pohjoisempana, kun taas etelässä se on enemmän puumainen. Sitä on käytetty ruokia ja juomien valmistukseen muun muassa ja lääkkeen. Alppi Sempra, vähän harvinaisempi puulajitelta Alppien korkeuksista, kasvaa 1000–2500 metrin korkeudessa. Ja erityisesti tässä puussa on se, että se voi saavuttaa jopa yli 1000 vuoden iän. Aika jännä puu sinällään. Näyttää, että kaikki oksat alempana on kuivanneet ja sitten tuolla päässä on vaan tuommoinen tupsu jäljellä. Mustakuusi on myös Pohjois-Amerikasta. Se on kosteiden ja karujen paikkojen puulaji. Sitä on myös Suomessa yritetty kasvattaa turvepitoisilla kosteilla paikoilla. Mustakuusen jälkeen tulee valkokuusi. Ja mustakuusesta poiketen valkokuusi taas käypi kuivista paikoista. Mutta tulee samalta alueelta eli Pohjois-Amerikasta, Kanadasta. Ja valkokuusi on tärkeä puulaji Kanadan metsäteollisuudessa. Kyllä kai se tästäkin joulukuusi tulisi. Kanadalaisittain. Ja perinteinen metsäkuusi. Ja havupuiston lehtipuihin. Tässä olisi tunnettu paikallinen rauduskoivu. Sitä löytyy vähän joka puolelta ja nyt syksyllä se on melko hienoissa väreissä vielä. Takaisin havupuihin. Tässä on taustalla Siperian sempraa. Semprasta on kaksi alalajia. Alppisempra ja Siperian sempra. Yleisesti Suomessa on käytetty Siperian sempraa. Siperian sempran siemeniä voidaan käyttää myös ihmisravinnoksi. Siperian sempralla on huomattavan pitkät neulaset. Siperian kuusi, eli joulukuusi. Se kasvaa tuolla Balkanilla hyvin pienellä alueella. Sitä käytetään myös koristekuusena täällä Suomessa. Kyllähän se vähän joulukuusta näyttäisi. Pitäisikö täältä käydä hakkeen joulukuusi? Seuraavana Makedonian mänty. Sitä kasvaa myös Balkanilla, vuoristoseuduilla. Sitä myös käytetään koristepuuna Suomessa.
Douglas 6, Pohjois-Amerikasta kanssa. Erityisesti siinä, että se voi saavuttaa jopa 100 metrin korkeuden. Tosin yksikään näistä varmasti ei ole 100 metriä korkea. Dahurian lehti 6. Se on Siperiasta myös niin kuin Siperian lehti 6kin, mutta vielä idempää. Ei kävis varmaan joulukuuseksi tuon värisenä, mutta näin syyskuusenahan tuo näkyy hyvin menevä. Seuraava lehtikuusi on Euroopan lehtikuusi. Sitä on harvemmin Suomessa viljelty, koska sen puumassa on vähän pehmeämpää ja sitä ei niin käytettävää kuin noilla Siperian lehtikuusella ja Dahurin lehtikuusella. Kolmas lehtikuusi on sitten tämä Siperian lehtikuusi. Tämä on se yleisin viljelty lehtikuusi lajikas Suomessa. Siperian lehtikuusi on täältä vähän läntisemmältä puolelta Siperia, kun se Durhinin lehtikuusi oli täältä idempää. Kato ennen pihlajamme hyvin hienosta syysvärityksessään siellä. Voi kasvaa jopa 15 metrin pituuteen. Tämä tässä onkin aika pitkä pihlaja. Vuorimäntyjä. Yleisemmin tämmönen pensaaoloinen kuin kunnon puu. Sitä myös käytetään paljon viherrakentamisessa. Tällainen. Hieskoivu. Toinen yleinen koivulajimme. Kasvaa jopa parikymmentämetriseksi ja käytetään yleisesti kotitarvepuuna. Myös hyvää polttopuuta. Raita on pajujen sukuun kuuluva puu, joka kasvaa jopa 20 metrin pituiseksi. Se ei ole kovin pitkäikäinen ja sitä yleensä lahovaivaa. Siperian pihta. Se on Siperian taikametsien tärkeät puulaji. Ja Suomessa käytetään koristepuuna. Neulasia ja pihkaa käytetään Venäjällä niin tuohon kemian teollisuuden tarpeisiin. Avu on hyvin samanlainen kuin metsäkuusellakin. Lännenpihta esiintyy Pohjois-Amerikassa aina Meksikon rajalta Alaskaan asti. Sen havu on hieman erilainen kuin Siperian pihtassa. Se myös voi menestyä täällä Suomessa, jos alkuperäinen lajike on tarpeeksi kovalta kasvupaikalta. Ilmeisesti tätä Alaskasta päin. Pihtat erottaa helposti kuusesta erilaisesta rungosta. Haapa on toinen pehmeä puulajike. Se on myös lahon riivaama, kuten raita. Ja mutta voi kasvaa vähän pidemmäksi, 30 metrin korkeuteen saakka. Sitä ei suositella kuitenkaan kasvatettavaksi mäntymetsiköissä, koska se voi levittää mäntyihin. Versoruoste-nimistä sienitautia.